Moi! Mä tulin nyt sit kuitenkin tekemään tätä koulumeikkivideoa, vaikka mua väsyttää ihan törkeästi. Ja mulla meni sen videon kanssa eilen johonkin 4:30, kun se piti ladata YouTubeen ja muutenkin kauheat säädöt ja tällaiset. Ja kello on tosiaan nyt vähän yli 8. Mut joo, mä aloitan saman tien.
kuvasin tosiaan aamulla, kun mä tein tän meikin. Ja nyt mä tulin äsken koulusta ja jatkoin vielä parilla pisteellä tätä, koska mä ajattelin ottaa pari kuvaa blogia varten. Ja mä en tiedä mistä nämä pisteet tulee, mä en vaan jotenkin pysty enää olla ilman niitä meikeissä. Mutta anyways, toivottavasti te tykkäsitte tästäkin videosta. Ja mä ajattelin, että jos teillä on jotain ideoita, mitä te haluaisitte, että mä toteutan näissä mun aamumeikeissä tai niinku koulumeikeissä, mitä mä rupean nyt toteuttelemaan vähän useamminkin, niin laittakaa ihmeessä niinku kommenttia, että voitte vaikka ehdottaa, että tee meikki tietyllä värillä tai ilman eyelineria tai vaikka ihan mitä vaan, mitä nyt mieleen tuleekaan, niin sit mä aamukoomassa yritän muistaa näitä ideoita ja toteuttaa niitä. Et ihan miten itse haluatte, että jos tulee jotain mieleen, niin saa laittaa. Ja niin, palaillaan taas ensi videolla. Hei hei!